kolmioiden yhdenmuotoisuus. Tarkastellaan yhdenmuotoisuutta vielä vähän sen kolmioiden osalta. Ne on hyvin tyypillinen semmoinen matemaattinen laskutehtävä, mitä tulee monessa kohtaa vastaan. Niin, jos meillä on olemassa kolmio, niin sieltä saadaan helposti myös hahmotettua toinen yhdenmuotoinen kolmio, kun minkä tahansa sivun kanssa piirretään yhdensuuntainen sivu sinne kolmion sisälle ja rajataan siten sinne uusi pienempi kolmio. Eli tässä kuvassa on nyt sitten ollut sivu AB ja tällä katkoviivalla tehty yhdensuuntainen sivu siihen. Eli näin. Ja täällä siis meillä on nyt se alkuperäinen kolmio A, B, C. Ja tuolla katkoviivalla tohon saatiin rajattua tänne pienempi kolmio E, F, C. Ja täältä tarkastellaan nyt vielä, että miten tämä kuvio nyt sitten täällä menee. Eli kun meillä on mun tuossa keltaisella merkkaamassa isossa kolmiossa piste A, niin sen vastinpiste tähän uuteen pieneen pinkkiin kolmioon on sitten piste E. Samalla ne on näiden kolmioiden kulmia, eli kulman A:n vastinkulma on kulma E. Sitten täällä isossa piste B, pienessä kolmiossa vastinpiste on F. Joten kulma B ja kulma F on toistensa vastinkulmia. No vielä jää kolmiosta jäljelle kulma C. Ja sittenhän meillä on siellä pikkukolmiossa se nyt sitten ihan sama kulma. Eli oikeastaan ne on nyt sama eikä niinkään vastinpisteitä. No sitten me voidaan tuolla katsoa myös vastinsivut. Näitä voitte pausettaa video ja miettiä hetken aikaa itse, että mitkä ne nyt aina kulloinkin on. Eli sivu AC isossa kolmiossa ja sitä vastaa sivu EC. Sivu BC ja vastinsivu FC. Ja sitten vielä sivu AB ja vastinsivuna on tämä uusi piirretty katkoviiva tässä EF. Ja toki tässä kun on edelleen yhdenmuotoisuudesta kyse, niin meillä on silloin vastinsivujen suhde aina sama. Eli puhutaan, että suhde on vakio. Silloin me voidaan sieltä aina valita ne vastinsivut ja niistä kirjoittaa suhde. Ja meiltä löytyy kolmiosta sitten 3 eri vastinsivun suhde. Yleinen esimerkki ja käytännön laskukin on vertailla vähän varjoja. Eli kun aurinko paistaa tasaisella maalla, katsellaan varjoja, niin varjojen pituudet on samassa suhteessa aina siihen kohteeseen, mistä varjo muodostuu. Eli täällä aurinkoinen päivä tiedetään, että meillä on 1,6 metriä korkea aidan tolppa ja saadaan siitäkin mitattua varjon pituus helposti. Mutta sitten koivun korkeuden mittaaminen onkin vähän vaikeampaa, mutta varjon pituus voidaan laskea. Ja tämmöisen tehtävän, missä halutaan ratkaista puun korkeus, niin aloitetaan aina piirtämällä mallikuva, joka tässä on valmiina. Eli on piirretty maa, sen jälkeen aurinko ja sieltä voidaan piirtää tälleen ajatuksena, että sieltä menisi auringon säde. Ja siihen on sitten piirretty aidan pituus 1,6 metriä ja sitä aitaa vastaavan varjon pituus tohon maahan. No sitten meillä on siellä puu tänne vähän pidemmälle, eli tää on nyt täällä meidän koivu, jonka korkeus on kysytty ja sitten meillä on sinne merkitty
koivun varjon pituus, eli sitten meillä on täällä kolmio, joka muodostuu myös näin. Ja tämä 12,3 metriä on siis koko tämän ison keltaisella merkityn kolmion kannan pituus. Täältä muodostetaan sitten verranto. Nyt voidaan aloittaa sitten vaikka täältä kysytystä asiasta, eli puun korkeus suhteessa sen vastin sivuun, eli 1,6 metriin. Ja merkataan yhtä suureksi kuin keltaisen kolmion, eli puun varjon pituus. 12,3 metriä suhteessa aitatolpan varjon pituuteen, eli 2,4 metriä. Täältä vaikkapa 1,6 metrillä kertoen saadaan, että H on yhtä kuin 12,3 metriä jaettuna 2,4 metriä kertaa 1,6 metriä. Laitetaan laskimeen. Laskimesta saadaan tulokseksi 8,2 metriä. Ja se vastaa noita meidän alkuperäisiä lähtöarvoja tarkkuudeltaan. Eli vastaus, koivun korkeus on 8,2 metriä.